vuosi sitten, että olisi edes tiennyt, mistä on kysymys, kun puhutaan vuoden urheilutapahtumasta. Tapahtuma, jossa sait isot saappaat projektin vetäjänä, julkistettiin vasta kesäkuun 6. päivä ja se nousi ehdolle myös sitten urheilugaalassa vuoden urheilutapahtumana, kun historiallisesti kaksi eurooppalaista ja brittiläistä jalkapallon suurseuraa kohtasi tuolla Olympiastadionilla. Miltä tämä ehdokkuus ja edustaa sitä ehdokkuutta Supermatchin projektivetäjänä tuntuu? Tosi hyvältä, että se tuli mulle ihan yllätyksenä ja oli tosi hienoa saada tehdä tämä tapahtuma. Meillä oli ihan huikea tiimi, joka sitä teki, niin siitä kuuluu kunnia tosi isolle porukalle. Tosiaan niin mä oon todella ylpeä siitä, että meidät valittiin ehdokkaaksi. Se on hieno kunnianosoitus ja totta kai me haluttaisiin voittaa tämä ehdokkuus, mutta, tai tämä kategoria. Mutta kyllä nyt jos rehellisiä ollaan, niin kaikki on hyviä tapahtumia, mikä ikinä valitaankin, ne on varmasti oikea valinta. Ja siellä Olympiastadionilla tehtiin myös nykymuotoisen Olympiastadionin yleisöennätys tuossa Arsenalin ja Manchester Cityn kohtaamisessa. Runsaat 39 000 ihmistä paikalla. Lipun myynti alkoi vasta kesäkuun puolivälissä ja siinä sitä oli jännä seurata sitä lipun myyntiä. Kerro vähän siitä, kun istuit tuolla lippupisteen automaattien äärellä katsomassa tietokoneelta, että mitä tapahtuu. Joo, se oli itse asiassa aika mielenkiintoinen päivä, koska tämmöistä tapahtumaa, kun ei ole tehty ennen, niin oli tosi vaikea tietää, että onko lipuhinta oikea, vetääkö tämä. Kyllä meillä oli, totta kai uskottiin siihen, että vetää ja että liput on hyvin hinnoiteltu. Mutta kyllä se oli vähän hyppy tuntemattomaa ja se oli hienoa nähdä, miten se lähti niin aktiivisesti rullaamaan ja ihmiset oli hereillä heti alussa ostaa niitä lippuja, niin kyllä me oltiin tosi tyytyväisiä siihen. Neuvottelut on käynnissä jatkuvuudesta, että saataisiin taas ensi kesänä ja vielä seuraavanakin ennen Olympiastadionin suurta remonttia, niin kaksi tämmöistä vastaavaa Supermatch-jalkapallotapahtumaa. Missä vaiheessa luulet, että voisi olla realistista tietää, onnistuuko vai eikö onnistu? Kyllä siihen ehkä se menee tuonne, veikkaisin, että kevään jopa kesän puolelle, että kyllä joukkueilla on niin paljon pelejä jäljellä ja on englantilaisia joukkueilla esimerkiksi on FA Cupia ja sarjaa jäljellä niin paljon, niin heidän on vaikea päättää nyt, mitä he tekevät ensi elokuussa, niin mä uskon, että se voi mennä aika tiukoille, tai niin sanotusti tiukoille taas, että se julkaistaan ehkä vasta kesällä. Sellaisista seuroistakin on huhuttu kuin Real Madrid ja Liverpool. Toki muitakin vaihtoehtoja on käyty, mutta Real Madrid kävi pelaamassa tuolla Göteborgissa, Ruotsissa vastaavan supermatchin Zlatanin parisilaisseuraa vastaan ja olit sitä siellä katsomassa. Mitä luulet, olisiko se unelma juuri nämä joukkueet vastakkain Olympiastadionilla? No ehdottomasti kyllä Liverpool olisi huikea saada Suomeen ja mikä vaan näistä huippujoukkueista on se sitten Manu tai italialaisjoukkueet on monia tai espanjalaisjoukkueita. Et kyllä me koko ajan meidän tiimi tutkii, että mitkä joukkueet tänne voisi saada ja yritetään saada niin hyvä ottelu kuin mahdollista, niin suomalaiset jalkapallofanit pääsee taas kannustamaan. Onnittelut ehdokkuudesta ja myöskin pidetään peukkuja, että tämä Supermatch saa jatkoa. Kiitos paljon.